Tässä. Ja mene! Anna mennä! Sulle. Anna mennä! Vedä! Hyvä! Huippurauta! Wow. Tämä sun ennätys on 103 kiloa, sä olet nyt 100.5. Oh, joo. Se on melkein se. Niin, niin. En mä muistanut. Kato, en mä muistanut. Sä oot sen verran patsumpi ite. Mitä? Eikö oikeesti muuta? Vaan katsoa, että miten me ollaan näin paljon huonennuttu, mutta me ollaan oltu paljon kevyempiä. Kato ite sillä. Mut mä en ollut muuten kevyen. Kahvi ja pulla. Mä olin viimeksi, mä olin kilon painavampi silloin, kun mä vedin viimeksi. No, niin. Ihan ei, mutta kato, kun Jaanan ennätys on 103 kiloa, niin eihän se nyt kaukana siitä ole. Niin, 100 ja puoli. Ja mä kun olen tasan kerran aikaisemmin vetänyt, mä oon vetänyt 88. Mistä mä kuvittelen vetämään nyt? Niin paljon sun tulos nyt sitten? 28. Et jos olis käyttänyt järkeä ja vähän ajatellut, niin, niin olis voinut ottaa pienemmän korotuksen. Niin. Niin, ai, mitä mä sanoin? Niin, sä puhut kyllä ensin itse niistä pienimmästä korotuksista. Ei mulla ole mitään menetettä. Ei niin. Mutta olisi saattanut mut täytyy sanoa, että oliko sille lähellä? Niin. Oli. Sitä ei lasketa. Meillähän sehän on sitten mulle hyvä painoismassa. No, nyt mennään painoja. Onneksi mä en tajunnut tota. Eikö me mennään nyt taas painojen mukaan? Juu, en mäkään tajunnut sitä. Ei kun toi Koivisto, Kiiminki ja Kokko on jo vetänyt kaikki. Tytöt on vetänyt kaikki. Pakarinen on vetänyt kaikki. Nyt seuraa Janne Hakanen, Laihia 65 kiloa. Sitten alkaa menee suuremmat painot. Eli Janne Hakanen Laihia niin on 65 kiloa toinen yritys. Annas nyt pari kieltä Mistä? Viidestä? 15. Siis lisä niin. Eli enemmän vielä kuin vaan. Onneksi tätä olit just vähän silleen niin kuin, että ootteko te nyt ihan varmoja? Onneksi korva puusti. Kerro saadaan jälkeen, että ihan paito vei. Katsotaan. Mä kirjelen vaan. Kuntot tuli liikaa löysälle tuolla alhaalla.